Oh yeah, boy! Pimeää on. Ei niitä monstereita ole olemassa. Niin ne kaikki saa. Bro, mikä vittu? Kaulin mies! Auttakaa! Auttakaa! Mitä vittua? Ota se! Noni, hui! Se oli aika pelottava tilanne. Hui, saatana. Tuli kakkahaussu. Huhu. Takana! Takana edessä! Juokse! Ho! Karkuun! Mitä vittua tällä tapahtuu? Mä menetin Jorkin. Jorkkiskon. Mikä tää on? Mikä vittu tää on? Jorkki! Mä löysin portaat. Minä menen! Tämä on ehkä viimeinen asia, mitä mä kuvaan täällä. Toivottavasti sä oot kunnossa, jos joku näkee vielä tän. Fuck man! Mä selvisin. Mitä vittua? Hyi.